Ja se, mitä Raamattu sanoo, erityisesti näiltä alueilta, että se alkaisi toimia siellä arkielämässä. Monet teistä tiedätte, että mä olen opettanut täällä myöskin tätä herätyksen historiaa, ja minä uudelleen ja uudelleen palaan sinne Asutsakadulle vuonna 1900. Amen. Kun ajatellaan, miten väkevä se oli se Jumalan voiman vaikutus. Ja se ei ollut kiinni siitä, että oliko se sen herätyksen keskushenkilö, joku Joseph Seymour, joka tuli siihen kirkkoröttelöön, jota oli välillä ollut hevostalli ja välillä lautavarasto ja milloin mitäkin. Kun siellä niitä tilaisuuksia alettiin pitää. Ei se, että mies pani pahvilaatikon päähänsä ennen kuin alkoi julistaa, ettei mikään häiritsisi häntä, että hän astuu siihen tehtävään. Jumala käytti häntä, mutta siellä oli pikkupoikia, pikkutyttöjä, nuoria ihmisiä, joita Jumala käytti täsmälleen samalla tavalla. Ei Jumala henkilöön katso. Amen. Vaan hän katsoo sydän. Ja se on jotakin niin mahtavaa. Armolahjat ovat olleet helluntaherätyksen tavaramerkki, näin sitateissa sanottuna, jo yli 100 vuoden ajan. Tämä keskeinen raamatullinen totuus oli hyvin painokkaasti esillä myöskin Suomessa helluntaherätyksen alkuaikoina. Kun sanajulistajat julistivat, ne ottivat tekstinsä apostolien teoista. Kannattaa muuten ottaa esimerkiksi. Ne otti tekstinsä apostolien teoista, mitä siellä tapahtui, mitä alkuseurakunnassa tapahtui. Ja se innoitti näitä alkuajan julistajia. Miten on muuten nykyään? Joo, ei tarvii vastata. Mä kysynkin, että puhuvatko ja opettavatko muut kristilliset tahot ja seurakunnat ja kirkkokunnat enemmän armolahjoista kuin me helluntalaiset? Entä käyttävätkö myös muut enemmän näitä lahjoja kuin me? Nämä kysymykset on erittäin vakavia ja haasteellisia. Yksi esimerkki Helsingin Saalemista jotakin vuosia sitten. No, on sitä ehkä kymmenkunta vuotta. No, sekin on vasta joitakin vuosia. Siellä oli vieras puhuja, joka ei ollut meikäläinen, vaan hän oli luterilainen karismaatikko. Ja kun tilaisuus sitten alkoi ja oli tätä alkuylistystä, niin tämä vieras puhuja katseli sitä yleisöä. Helsingin Saalemiin mahtuu 1620 ihmistä, ei se ollut läheskään täysin. Katseli yleisöä ja Markku Vuorinen, joka oli sitä kokousta johtamassa, Markku kertoi tämän henkilökohtaisesti. Hän sanoi, että vieras puhuja katseli sitä joukkoa rukouksen ja ylistyksen aikana ja pukkasi Markkua kylkeen ja kysyi, onko nämä ihmiset uskossa? Markku sanoi, on ne. Miksi ne ei ylistä Jumalaa? Eli hän oli helluntalaisempi kuin me helluntalaiset. Ja nämä on sellaisia kysymyksiä, että minkälainen on helluntai-uskovan arki? Minkälainen on helluntai-teologian opiskelijan arki? Mitä siihen kuuluu? Muuta niin kuin sitä kauhistelua, että tentti on silloin ja esseen pitää jättää ja niin edelleen. Mitä muuta siihen kuuluu? Onko Pyhän Hengen asiat meille elävää todellisuutta niin, että ne kuuluu meidän arkielämäämme? Vai onko jotakin ylätason asioita, jota mahdollisesti on joskus tapahtunut ja mitä sitten tapahtuu? Kun armolahjoista puhutaan, niin on hirveän tärkeää muistaa se, että me nyt käsitellään tuolla peruskurssilla hengenlahjoja, jotka mainitaan ensimmäinen Korintolaiskirja 12 lähtien 4:11. Siellä on luettelo näistä lahjoista, mutta siinä on tärkeä jae 7. Mä en nyt lue sitä
te tiedätte viisauden sanat ja tiedon sanat ja niin edelleen. Mutta 11. jae sanoo, että tämän kaiken vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Ja nyt Pyhä Henki oikein odottamalla odottaa, että saisi niitä lahjoja jakaa. Tässä mielessä Pyhä Henki on niin kuin joulupukki, että hän on ihan valmis jakamaan niitä lahjoja. Mutta ollaanko me valmiita vastaanottamaan, niin se on paljon suurempi kysymys. Ja itse kullekin. Jokaisella, Paavali sanoi, että jokaisella on oma lahjamme Jumalalta. Ja toisaalta niin Paavali sitten sanoi, että näitä lahjoja voidaan tavoitella. Puhuttiin siitä päivällä tuossa peruskurssin kanssa just tästä asiasta, että Raamattu käyttää siinä hyvin mielenkiintoista ilmaisua. Se on ensimmäinen korintolaiskirja 14 ja 1 ja myöskin jae 12. Puhutaan henkilahjojen tavoittelemisesta. Se alkutekstin sana merkitsee tämmöistä kiihkeätä tavoittelua ja oikein kiihkeätä halua saada se. Ei niin, että no voisi sitä yhden mullekin antaa. Vaan nimenomaan se on raamatullista se tavoittelu. Siitä huolimatta, että sanot, tuossa just luimme, että henki jakaa itse kuin tahto. Hän sanoi, on leikillisesti sanonut, monet olette sen kuulleet, että hän ei tietenkään muista, että Pyhä Henki kun jakaa lahjoja, hän ei kysy seurakunnan pastorin eikä opiston rehtorin eikä opettajien lausuntoa, kelle voi antaa. Joskus tuntuu, olisi hyvä, että kysyisi, mutta kun ei kysy, niin ei kysy. Ja hän sydänten tutki, hän tietää, mitä me tarvitaan. Usein se on niin, liittyy meidän tehtäväämme, meidän armoitukseemme. Olimme me sitten päätoimisesti evankeliumin asialla tai sitten oman toimimme ohella, joka on usein vähintään yhtä tärkeä. Mihin meidän luonnolliset lahjamme ja kykymme viittaavat, niin usein Jumalan henki haluaa niitä sitten vielä jalostaa. Mitä näihin armolahjoihin sitten niin kuin luetaan? Muuta kuin ne 9 henkilahjaa tässä ensimmäisessä korintolaiskirjassa. Roomalaiskirjan 12. luvussa puhutaan vähän lisää. Ja niissä korostuu tuo palveleminen. Hänpä ruoen. Roomalaiskirja 12, 4-8. Niin kuin meillä jokaisella on yksi ruumi, siinä monta jäsentä, joilla on eri tehtävänsä. Samoin me kaikki olemme Kristuksessa yksi ruumis, mutta olemme kukin toistemme jäseniä. Meillä on saamamme armon mukaan erilaisia armolahjoja. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä on uskoa. Palvelutehtävän saanut palvelkoon, opetustehtävän saanut opettakoon, rohkaisemisen lahjan saanut rohkaiskoon, joka antaa omastaan, antakoon pyyteettömästi, joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti, joka auttaa köyhiä, auttakoon iloisin mielin. Olkoon rakkauteni vilpitöntä, vihatkaa pahaa, pysykää kiinni hyvässä. Tässä korostuu palvelu. Siellä on köyhien auttamista ja omastaan antamista ja niin edelleen. Helluntaiherätyksessä vietetään nyt diakonian vuotta. Talvipäivien aiheena, jotkut opiskelijatkin olitte siellä mukana, oli yhtenä pääaiheena oli diakonia, joka on erittäin laaja kysymys. Se ei ole vain sitä, että antaa jollekin tarvitsevalle 1 euron rahaa, vaan siinä on paljon, paljon muutakin. Se on hyvin laaja kokonaisuus. Ja on hirveän tärkeää, että me niitä lahjoja käytämme myöskin rohkeasti. Armolahjojen suhteen on sellainen mielenkiintoinen piirre havaittavissa, että kun niitä käyttää, ne jalostuvat käytössä. Siis
armolahja ei ole joku sellainen, että se on niin kunniamerkki rinnasta, katsokaa, minulla on ollut näitä tässä näin monta. Tai niin, että se saadaan ja sitten se pannaan kassakaappiin tai kirjahyllyyn. Vaan lahjat on tarkoitettu käyttöön. Lahjat on tarkoitettu käyttöön yhteiseksi hyödyksi, se sanotaan siellä ensimmäinen korintolaiskirje 12. Hengen ilmoitus annetaan yhteiseksi hyödyksi. Ja se, että Jumala on näin viisaudessaan säädännyt, että on tämä hengellinen varustus, että me voimme olla tekemässä tätä työtä, hengellistä työtä, se on oikeastaan armolahjoittuvat varustus sitä varten. Niiden tarkoitus on nimenomaan vahvistaa Jumalan sanaa, niin kuin Jeesus sanoo lähetyskäskyssä. Jeesus ei antanut meille lähetyskutsua, vaan lähetyskäsky. Ja Markus 16, hän sanoi, menkää kaiken maailman saarnakaa evankeliumia kaikille luodulle, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Ja sitten se viimeinen, se 20. jae siinä, se on Markuksen evankeliumin ihan viimeinen jae. He lähtivät ja saarnasivat kaikkialla. Ja Herra vaikutti, niin että ja vahvisti sanansa sitä seuraavien merkkien kautta. Siis sana menee edellä ja merkit tulevat perässä. Eiks niin? Jumalan sanaan kaiken tulee pohjautua. Ja kun Paavali kirjoittaa sitten roomalaisen, huomatkaa, että hänhän ei ollut Roomassa käynyt näissä merkeissä, varmaan saattoi jossakin muissa merkeissä joskus olla, niin hän kirjoittaa 15. luvussa roomalaiskirjettä näin, jakeessa 17. Minulla on siis kerskaukseni, mä luen tämän nyt vanhasta käymyksestä. Minulla on siis kerskaukseni Kristuksessa Jeesuksessa palvellessani Jumalaa. Sillä minä en rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus saattaakseen pakanat kuuliaisiksi on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teolla. Tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, Pyhän Hengen voimalla, niin että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä aina Illyrikoniin saakka olen suorittanut Kristuksen evankeliumin julistamisen. Eli se tarkoitus, saattaakseen pakanat kuuliaiseksi. Nämä suomalaiset kulttuuripakanatkin pitäisi saada kuuliaiseksi Jumalan sanan. Puhumattakaan sitten niistä pakanoista, jotka on tuolla kaukana muissa maissa. Ja hän sanoi, että sanalla ja teolla, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla. Paavali, jonka ase oli kynä, niin myöskin omassa toiminnassaan sai nähdä Jumalan voiman ilmenemisen. Siellä herätti nuorukaisen kuolleista, joka pitkän saarnan aikana putosi ikkunasta ja taittoi niskansa. Ja 14. luku apostolien tekoja. Tai siellä vielä matkalla Roomaille, jonne hän meni, niin pudisteli myrkkykäärmeen tuosta vaan kädestään ja sillä lailla. Jumala käytti. Ja hän toteaa, että se on sitä, että Pyhän Hengen voimalla tämä on tapahtunut. Ne armolahjat, joita me tarvitaan, niistä ei ole yksikään hyödytä. Yksi ainut armolahja on se, joka on tarkoitettu vain meitä itseämme varten. Se on kielillä puhuminen, koska Raamattu sanoi, että kielillä puhuminen rakentaa itseään, mutta profetoiva rakentaa sen. Ja kaikki muut oikeastaan ovat ihan vain muita varten. Raamattu kehottaa, niin kuin totesin äsken, tavoittelemaan näitä lahjoja. Näitä armolahjan luetteloita on, mä tiedän, että jotkut teistäkin tietävät, että on olemassa semmoinen 27 armolahjan luettelo, joka on C.P. Wagnerin Wagnerilta peräisin, ja jotkut olette saattaneet tehdä jopa tämän niin sanotun armolahja testi.
Tässä kun Wagner, kun äsken just sanoin, että Raamattu kehottaa tavoittelemaan näitä armolahjoja oikein kiihkeästi. Ja Wagnerin luettelossa on myöskin armolahjana naimattomuus ja marttyyrius, että kuka niitä tavoittelee käsillä. Joten siinä mielessä haluan vaan sanoa, että nämä tämmöiset erilaiset luettelot, niin siellä on paljon riippuen siitä, kuka niitä luetteloja sitten kulloin tekee. Hei, sano minulle, miten lopetetaan. En huomannut katsoa kelloa, kun näytetään tätä homma alle. Tuo on vissiin 5 minuuttia vielä. Mulla on ongelma, mulla on positiivinen ongelma, mulla on 20 tunnin materiaali. Mitä mä tämän kanssa teen? Joo. Nyt kun ajatellaan tätä meidän arkielämää, niin meidän ympärillämme on ihmisiä, jotka tarvitsevat evankeliumia. Ja armolahjat auttavat. Joskus voi olla aivan tämmöisiä yliluonnollisia tilanteita. Kun on esimerkiksi paljon sellaista, että ihmiset ovat tänä päivänä tavattoman masentuneita. Suomen apteekkariyhdistyksen tilaston mukaan eniten myyty reseptilääke on ollut kolesterolilääke. Ja 4 seuraavaa ovat kaikki masennuslääkkeitä, jotka ovat siis se on miljoonien ja taas miljoonien summat, mitä sinne menee. Ihmiset ovat ahdistuneita, ihmiset ovat masentuneita, on monenlaista tällaista toivottomuutta. Ja joskus tarvitaan ihan sitä armolahjaa, että nähdäkseen ja todetakseen, että mistä tässä on kysymys. Joskus on jopa henkien erottamisen lahja tarpeen. Kuka niitä sitten voi saada? Lähän tuo mies puhuu, mutta kuka niitä lahjoja voi saada? Se, niin kuin Jaana sanoi, että jos täällä ollaan, jos olet uskossa, niin sinä voit saada. Sinä olet mahdollinen Pyhän Hengen armolahjan saaja. Raamattu antaa siihen ihan selvän lupauksen. Teille ja teidän Pietari sanoi ensimmäisen helluntaipäivän saarnassaan, että se lopussa, apostolien teot 2.38, että teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on kaikki, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja me ollaan kaukana, jos Jerusalem on maan napa ja me ollaan Finland eli maan loppu, niin meillekin se kuuluu. Ja me voimme saada. Siksi on tärkeää, että anotaan, rukoillaan, rohkaistaan toisia armoa. Tehdään pieniä ryhmiä, ollaan rukouksessa ja pyydetään, että Herra antaisi. Älkää ruvetko jakamaan toisille lahjoja. Sellaistakin tapahtuu tässä Suomen siirrossa. Että ihminen jakaa toisille, koska se on vain Pyhän Hengen tehtävä. Hän jakaa itse kullekin niin kuin hän tahtoo. Ja se, joka sen lahjan saa, se on ainoa oikea sen lahjan saaja, koska valinnan on tehnyt Pyhä Henki. Aika se joskus saattaa tuntua vähän toiselta. Näitä kysymyksiä tulee esille, miksi sitten joku saa ja joku ei. Ei sitä kannata multa kysyä, kysykö sitä Jumalalta. Mutta anomista ei kannata
lopettaa. No, minä lopetan tämän puheen tähän. Aamen.